Mun nimi on Jarno ja tämä kanava on Jarps Art. Tänään mä haluan kertoa sinulle muutamia asioita siitä, miten sä pystyt kehittämään itseäsi. Ensimmäinen on lukeminen. Miksi lukeminen? On paljon asioita, joista me ei tiedetä mitään. Mutta kun etsii tietoa esimerkiksi internetistä, kirjoista, sanomalehdistä, niin lukemalla, lukemalla me opitaan asioita.